42,195. Askelta seuraa toinen ja kolmas samanmoinen. 1 000 000 apinaa hakkaa reisiä eivätkä lakkaa. Millainen mies, sellainen matka. Ei lainkaan mies se, joka ei jatka. Pahalta tuntuu. Älä hyydy. Kun seinä tulee, älä siihen tyydy. Kiristä vauhtia, muurisi murra. Ei voi muuta kuin hammasta purra. Vielä 10. Kilsa pitenee. Niin hitaasti aika etenee. Jalat hajoaa. Pää ei kestä. Sekään ei ennätystä estä. Kilsa enää. Se ei ole mitään. Askel keventyy. Vauhti lisääntyy. Maalissa olo ihanin. Tulin, näin, poikin. Matka armoton. Se on maraton.